myös rahavaista vaihtavan omistajaa. Miten täällä oikein kaupitellaan? Valitettavasti meillä ei ole lupa myydä muuta kuin pilssiä ja tarroja, mutta onneksi kauppa käy ja ihmiset on innokkaina ottamassa tämän tyyppisiä matkapuistoja täältä. Kuinka paljon täällä kaiken kaikkiaan päivittäin on kävijöitä ja mitä eniten ihmetellään? Mitähän tässä sanoisi? 12 000 kävijää ainakin. Kilpailun omaksi perustelee, jos lasketaan, niin varmaan 1500. Voi olla, että tänään nousee 2000. Ei yhtään. En hämmästele. Lähetykset kiinnostavasti ihmiset tulee katsomaan lähetystä ja tänään esimerkiksi kun Kononen käveli ja sitten tuli tämä loppuratkaisu, niin kanssa taputti täällä pilvit pimein